Joku menee sanomaan vielä, että en mä uskalla. Joo. Se on pahinta, mitä tästä tilanteessa voi sanoa. Ne vetää kyllä piiskankaan sen verran, että se on sinähän nimi. Paljon niinku energisemmän oloinen kuin mitä se oli silloin viime viikolla. Mulla olikin auto pesty, imuroitu, tankattu. Se oli aikamoista palvelua. Ja öljyt vaihdettu. Kyllä nyt se on. Nyt kello. Nyt ei muuta kuin kovaa ajoa. Näytä uudestaan sitä roodioa nyt tämmönen videolla. Vähän on kiinni. Jätetä väliin polvita jo sellaiset sikärit. Takakautta vielä lentää yli tuolta. Korkealta tulee nimittäin alas. Onneksi ei osunut monoa, kun Niin. et se pukitti toiseen suuntaan. Karita tippuu vasuriin, kun se pukitti oikein. No maailma on erilainen, vaikka jotain siltä ei nousu. Täällä on kaiken näköistä kännää. Ne vain. Karita Ei sillä ollut jalka ylitte kun... ei saanut kunnolla oikein tasapainoa paikassa. No niin jo meni. Eka pukki tuli. Se ei tehnyt maneesissa yhtään mitään. Niin. Niin tää on nyt eka kerta, kun on kentällä täällä vai? Joo. Nyt se ravaa nätisti. Kauan tässä huutelee, saa itse turpaa. Kyllä me sitä välillä ollaan mietitty, kun me ollaan Karitankaan vähän liian samanlaisia. Et sit kun natsaa huono päivä, niin se on ihme, että me ollaan 3 vuotta jo oltu, et ei ole tullut käsirsyä. Jos molemmilla tulee samaan aikaan. Niin. Ja tiedätkö, kumpikaan ei luovuta. Se oli kyllä niin totta. Joku päivä, kun sit oikeesti kolahtaa, niin sit sattuu. Sit voi soittaa jo ambulanssin. Täällä on onneksi tilaa mennä eri suuntiin. Hienosti. Tällainen naisten wrestling-ottelu Paskalava takana. Oh, Paskalavalla. Niin. Mutapaini. armoa ei tunneta. Ei.